Tervehdys Jumalan lapset. Profeetta Nelson innoitti minua avaamaan tällä tavalla tämän puheen, kun katselin hänen ja hänen siis vaimonsa Vennin puhetta tässä perjantain nuorille tehdyssä ohjelmistossa. Se oli ihan mahtava. Viime sunnuntaina olin tosi iloinen, kun seurakunnanjohtaja pyysi minua puhumaan. Ja aihe oli yllättävä. Nimittäin olen puhunut siitä viimeisen 2 vuoden aikana joka kerta. Eli minulla varmasti on jotain sanottavaa tästä asiasta, tai Herra haluaa, että minä puhun teille tästä asiasta edelleen. No, minä aloitin heti puheen kirjoittamisen maanantaina ja sain pari sivua kirjoitettua ja olin, no niin, tässähän se on. No sitten tutkin lisää asiaa ja tein sitä asiaa kotona, niin sitä palvelutyötä, kuten ehkä arvatte mitä se on. Ja sitten torstaina kirjoitin lisää ja mulla oli siinä 8 sivua kasassa ja 12 koolla. Ja sitten minä eilen aloitin, nyt minä tein oikein kasaan tämän puheen kuntoon, niin illalla mulla oli 19 sivua kasassa ja aamulla minä päätin tiivistää. Niin huomasin, että mulla on vain 21 sivua kasassa. Eli paljon olisi asiaa ja mulla on nyt tässä 13 sivua mukana, mutta katsotaanpa nyt, miten tämä lähtee menemään, että mitkä on niitä tärkeitä asioita. Eli arvaatte varmaan, että minun tehtävä on puhua, kuinka sukututkimus lähentää meitä Jeesuksen Kristukseen. Ja tämä oli oikeastaan aika yllättävä lähestymistapa. Ja mä ajattelin, että joo, tämä onkin hyvä juttu. Ja sitten mä pohdin sitä, että sai semmoisen, mä mietin, että miksi tämä sukututkimus on niin tärkeää meille. Ja sitten löysin semmoisen salaisuuden. Eli jos me aletaan miettiä, mitä taivaallinen Isä ja Jeesus Kristus on opettanut meille heti alussa. Me muistamme tämän ihanan näyn, taivaallisen näyn, kun Joosef Smith nuorena 14-vuotiaana poikana meni rukoilemaan lehtoon ja isä ja poika ilmestyivät hänelle. Hän näki siinä, että isä ja poika ovat erillisiä persoonia ja sai tietää jumaluuden totuudesta. Ja hän sai myös tietää, että rukouksiin vastataan ja me saamme ilmoitusta. No seuraavan kerran 3 vuoden päästä, tämä nuorukainen oli jo 17-vuotias, niin Moroni ilmestyi hänelle vilpittömän rukouksen päätteeksi makuuhuoneeseen. Ja mitä Moroni siellä kertoi hänelle? Itse asiassa 2 asiaa. Mormonin kirjan esiintulosta ja toinen asia. Moroni lainasi vanhan testamentin Malakian kirjaa. Katso, minä ilmoitan teille pappoinen profeetta Elian käden kautta ennen Herran suuren ja pelottavan päivän tuloa. Hän istuttaa lasten sydämiin isille annetut lupaukset ja lasten sydämet kääntyvät heidän isiensä puoleen. Ellei niin tapahtuisi, koko maa hävitettäisiin täysin hänen tullessaan. Tämä oli tästä uudesta käännöksestä, mutta se löytyy Raamatusta Malakian luvusta 3, jakeesta 23 ja 24. Ja tämä Malakian profeetia oli niin tärkeä, että vapahtaja lainasi sitä käydessään Amerikan mantereella ylösnousemuksensa jälkeen. Eli tämän Moronin nuorelle profeetalle antama ohje, siihen sisältyy nämä 2 aihetta. Mormonin kirja ja kaikki pannaan kohdalleen, nämä Malakian sanat. Eli näettekö nyt, kuinka palautuksen alkutapahtumat toivat julki oikean ymmärryksen jumaluudesta, täydensivät Mormonin kirjan tärkeyttä ja ennakoivat pelastuksen ja korotuksen työtä sekä elävien että kuolleiden hyväksi. Nämä on 3 tärkeää asiaa. Ja näin taivaallinen Isä ja Jeesus Kristus ilmoittivat sen tärkeysjärjestyksen. Ja mä olen tosi iloinen siitä, että minut on valittu tähän seurakunnan ensin piirin ja sitten Vaarnan sukututkimusneuvojan ja temppelityön neuvojan tehtävään. Ja tämä on aivan best in the best tehtävä, ehdottomasti. Kun mä päätin viime torstaina taas tutkia sukuani, mä päätin, että no niin, kun mä oon oppinut nyt sen vartin tavan, että vartissa voi tehdä sitä sukupuutarhaa hoitaa, rikkaruohia ottaa sieltä pois ja vähän siivota sitä. Niin mä päätin, että mä vartin teen nyt taas sitä. Otan niitä punaisia täpliä sieltä pois, mä voin neuvoa mitä ne on, mutta ne on virheitä kirjoituksissa.
No, sitten löytyi joku mielenkiintoinen lähde ja sitten mä vielä tämän teen tästä näin. Sitten löytyi täydellinen rippikirjan sivu, jossa oli valtava iso perhe, paljon puuttuneita lapsia ja tällaisia. Sitten mä tein sen ja sitten mä huomasin, kun mies soitti, että no niin, hän tulee töistä. 9 tuntia oli vierähtänyt. Eli tämä kyllä imee mukaansa tämä sukututkimus ja Elian henki. Se on todella näin. Eli sukututkimuksella on 3 tarkoitusta. Israelin kokoaminen, eli kaikkien niiden ihmisten, jotka antavat Herran taivallisen Isän vallita elämässään. Sitten heidän sinetöiminen perheeseensä ja maailman valmistaminen Herran toiseen tulemiseen. Anteeksi nämä sanat sekaisin, mutta kun mä oon niin innoissaan tästä asiasta. Et en mä jännitä teitä, joita siellä istutte. Mä jännitän niitä, jotka tuolta katsoo. Mä kutsuin valtavan määrän tuttavia sinne katsomaan myös. Ja sitten mä tietenkin jännitän noita, jotka tuolla odottaa, että minä puhun, mitä pitää puhua. Joo, siksi mulla vähän sanat meni sekaisin. Mutta nämä 3 asiaa. Ja Elia todellakin tuli 1836. Ja hän palautti sinetöimisvaltuuden, jotta me voidaan valmistautua vapahtajan toiseen tulemiseen. Eli hän tulee, kun me teemme sitä työtä. Ja näin alkoi valtava kasvu ja innostus ja kiinnostus sukututkimukseen. Ja itse asiassa tänä aamuna, kun mä päätin vähän tiivistää, niin mä löysin semmoisen kivan tiedon, että viimeisen 200 vuoden aikana on maailman asukasluku lisääntynyt 8-kertaisesti. Ja no, me tiedämme täällä, miksi se on lisääntynyt 8-kertaisesti, koska me olemme viimeisessä taloudenhoitokaudessa. Kaikki asiat pannaan kohdalleen. Temppeleitä rakennetaan. Meillä on 200 temppeliä noin käytössä ja uusia ilmoitetaan joka puoli vuosia ja osa on korjauksessa. Eli kaikki nämä pelastavat toimitukset tehdään siellä temppelissä. Ja nämä ilmoitukset annettiin 1836. Kirkojäsenet muistavat, siellä temppeli Kirklandissa valmistui, siellä oli mahtavia juttuja viikkoa ennen. Ja sitten seuraavana sunnuntaina Herra itse tuli paikan päälle ja hyväksyi temppelin paikaksi, jonne hän voi tulla pyhäksi paikaksi. Ja sen jälkeen tulivat Mooses, sitten tulivat, Mooses tuli niin kokoamaan nämä Israelin heimot ja sitten, no enpä muista ketkä kaikki kävi siellä, mutta Elia tuli myös ja palautti nämä sinetöimisvaltuudet. Mulla on tässä kaikki ne kirjoitettuna, mutta aikaa säästääkseni. Ja Raamatussa sanotaan myös. Eli jos et vielä tunne niin hyvin Mormonin kirjaa, niin Raamatussa sanotaan korintolaiskirjeessä ensimmäisessä, että mitä varten sitten jotkut antavat kastaa itsensä kuolleiden puolesta, ellei kuolleita lainkaan herätetä. Miksi he kastattavat itsensä näiden puolesta? Eli tästä tuli kyllä lempilukuja siinä sukututkimuksesta ja puhutaan tosi paljon tästä kuolleiden lunastamisesta. Ja sitten Johanneksen luvussa 3, jakeessa 5 sanotaan, eikö Kristus sanonut Nikodemukselle, totisesti, jos ihminen ei synny vedestä ja hengestä, hän ei pääse Jumalan valtakuntaan. Ja me tiedämme, että ei Herra anna meille mitään sellaista tehtävää, mitä me emme voi toteuttaa. Toisin sanoen, hän tarkoitti siis sitä, että kastaminen voidaan toimittaa niiden puolesta, jotka ovat kuolleet saamatta kastetta. Teki hän itsekin sovitustyön meidän sijaan. Eli kaikki nämä pelastavat toimitukset, mitä me saadaan temppelissä, ne perustuu siihen sovitustyöhön, minkä Jeesus Kristus teki meidän puolestamme. Hän oli ristillä, kärsi kuoleman, nousi ylös. Ja sen ylösnousemuksensa jälkeen, mitä hän teki ennen sitä ylösnousemusta, kun hän oli kuollut? Hän meni saarnaamaan siellä edesmenneille kuolleille pyhille. Ja hän järjesti siellä lähetystyön toisella puolella rajan toisella puolella. Eli sitä tehdään molemmilla puolilla. Ja profeetta Russell Nelson on nyt painottanut viimeisen 4 vuoden ajan,
että tällä planeetalla ei ole mitään tärkeämpää työtä kuin Israelin kokoaminen verhon molemmilla puolilla. Ei mitään tärkeämpää. Ja sitten mä mietin, että kun Herra on tehnyt sijaistyön meidän puolestamme, niin mitä hän haluaa meiltä? Itse asiassa hän kokoaa tiimiä täällä maan päällä. Hän kokoaa yhteisöä toimimaan hänen kanssaan, hänen työkaverina. No, kuka voisi olla meille parempi työkaveri kuin Herra itse? Hän on luvannut meitä siunata, että me löydämme niitä sukulaisia. Ja hän on jouduttanut sitä työtä. Ja kaikki me voimme todistaa, että sukumme ja perheemme on meille kallis. Todella kallis. Me rakastamme perheenjäseniä ja lapsiamme ja isovanhempiamme. Ja kun joku heistä kuolee, niin se on suuri suru. Minun äitini kuoli, kun hän oli 44-vuotias ja minä olin 20-vuotias. Ja minä ihmettelin, että miksi hän kuoli niin aikaisesti. Ja minä ihmettelin, kun minä olen nähdä hänestä unia, että hän on elossa. Enhän minä tiennyt, että hän oikeasti on elossa, vaikka ei ole ruumiissaan enää. Minä olin kyllä tuntenut hänen läheisyytensä, että mä niin jotenkin tiesin, että hän jatkaa elämänsä henkimaailmassa, mutta kun mä sain ne todistukset täällä Mormonin kirjasta ja Raamatusta, että näin todellakin on, niin tämä on niin mahtava asia tämä sukututkimus, että me voimme tehdä nämä pelastavat toimitukset siellä temppelissä meidän edesmenneille sukulaisille. Ja kaikki tämä työ, tämä lähetystyö siellä henkimaailmassa, tämä lähetystyö täällä, sukututkimus, lähentää meitä tuntemaan Kristuksen ja hänen tehtävänsä meidän vapahtajana ja taivallisten vanhempien onnen suunnitelma, koska perheet ovat ikuisia. Näin Jumala on sen tarkoittanut meille. Ja Herra haluaa, että me muistamme meidän edesmenneitä ja että me teemme sen työn hänen kanssaan, hänen lapsilleen, Jumalan lapsille, että hekin voivat tuntea sen pelastussuunnitelman, minkä mekin tunnemme. Tämä on todella iloinen asia, vaikka olenkin täällä vakavalla ilmeellä nyt tällä hetkellä. Ei. Tämä oppi kuolleiden pelastuksesta, niin siitä voi ammentaa monia evankeliumin periaatteita. Eli kun me kaikki kuulumme Jumalan perheeseen, me olemme Jumalan konkreettisia lapsia, ja hän haluaa, että olisimme hänen kanssaan ylösnousemuksemme jälkeen. Eli me kaikki nousemme ylös. Kuvitelkaa sitä tilannetta. Eli kun me teemme sitä sukututkimusta, me opimme käytännössä tuntemaan Jeesuksen Kristuksen paremmin. Ja me tunnemme tämän pelastustyön syvemmin. Emme voi pelastua ilman häntä. Eivätkä meidän sukulaiset voi pelastua ilman häntä. Ei täällä eikä siellä toisella puolella. Ja emmekä me voi saada sitä korotusta, mitä me odotamme, ilman heitä, eivätkä hekään ilman meitä. Näin on Pyhissä kirjoitusta kirjoitettu. Ja esimerkiksi tällä tavalla me todistamme Jeesuksen Kristuksen sovitustyön äärettömyydestä. Se on ääretön. Presidentti Gordon B. Hinckley on ilmaissut: mielestäni sijaistyö kuolleiden puolesta muistuttaa itse vapahtajan antamaa sijaiskupria läheisemmin kuin mikään muu tuntemani työ. Ja se into, jolla pyrimme lunastamaan kuolleet, ja se aika ja ne voimavarat, joita me käytämme tuon sitoumuksen mukaisesti, ilmentävät ennen kaikkea todistustamme Jeesuksesta, Kristuksesta. Eli kuinka hyvä todistus sinulla on Jeesuksesta, Kristuksesta, sen voit katsoa siitä, että kuinka monta tuntia viikossa teet sukututkimusta, jos näin sanoisi aika radikaalisti. Itse asiassa profeetat ovat sanoneet tämän paljon radikaalimmin. Mä löydän täältä sen. Eli Herra on itse asiassa huolissaan meidän arvojärjestyksestämme. Vanhin Quentin L. Cook, eli apostoli, on selittänyt, että meillä on nyt oppi, temppelit ja tekniikka. Nuoret näppäräsormiset nuoret, jotka tietokoneilla ja älypuhelimilla näpyttelevät, niin kuin mekin monet
vähän kypsemmät. Tämä on ennen kaikkea viesti meille. Työn tekeminen on nyt paljon helpompaa ja ainoana rajoittavana tekijänä on niiden jäsenten lukumäärä, jotka asettavat sen etusijalle. Työ vaatii aikaa ja uhrauksia, mutta kaikki voivat tehdä sitä suhteellisen helposti verrattuna vain muutaman vuoden takaiseen tilanteeseen. Ja muistan, kun Dimitrin kanssa juoksin noita hautakiviä katsomassa ja sieltä kirjaamassa niitä juttuja silloin 2009 vuotta sitten. Tämä digitaalinen juttu ei ollut meille ainakaan mitenkään kauhean tuttua vielä siinä vaiheessa. Ja sitten soittelimme sukulaisille ja yritimme löytää niitä nimiä ja syntymäaikoja ja näitä. Ja nythän se on sillä tavalla, että Family Search on kasvanut ihan hurjasti. Viimeisen vuoden aikana sinne on lisätty 2 miljardia uutta lähdettä. Siellä on 14,8 miljardia nimitietoutta. Ajatelkaa. Siellä on profiileja 1,38 miljardia. Mä tänään päivitin viime vuoden viimeiset tiedot. Ja erityisesti tänne Skandinaaviaan on lisätty valtava määrä tietoita. Eli siellä voi suomeksi tehdä tätä työtä. Ihan ilmaiseksi. No, kirkojäsenet tietää sen. Ja näiden pyhien liittojen kautta, joita me teemme itsemme hyväksi temppelissä ja me teemme sukulaistemme hyväksi, niin Jeesus Kristus tarjoaa rakkauttaan, voimaansa ja armoaan muuttaakseen meitä ja parantaaksemme ihmissuhteita. Ja tänään koin sen aamulla heti semmoisen yllättävän jutun, kun halusin panna pienen viestin vielä Facebookiin, että kiinnostaa sukututkimus ja niin poispäin. Ja laitoin minun isästä kuvan. Hän on siinä armeijan vapaapäivänä kuulemma. On otettu se kuva ja hän istuu siinä. Ja näyttää niin kuin hän näppäilisi tietokonetta tai kännykkää, mutta joku muu hän oli kädessä. Ja se oli todella hellyttävä näky, että vau, mun isä nuorena, hän on vielä elossa. Että siinä mielessä ihan hyvä juttu. Kirkon alkuaikoina nämä veljekset, Pratin veljekset joutuivat kovan taistelun keskenään. Ja vasta tämä sukututkimus ja temppelityö ja edesmenneiden tiedot niin kuin pehmittivät heidän sydämensä ja he palauttivat kaveruutensa ja ystävyytensä veljekset. Eli todellakin se voi parantaa meidän ihmissuhteita täällä maan päällä ja tietenkin siellä toisella puolella. Minä olen todellakin tuntenut vahvasti sen, että ne sukulaiset edesmenneet siellä toisella puolella ovat odottaneet, että minä teen tämän työn. Ja minä olen kertonutkin teille tästä paljon, mutta ne todella odottavat siellä. No kuvittelepa nyt itseäsi sen rajan toiselle puolelle. Sulla on täällä sukulaisia, nuoria, vanhoja, minkä ikäisiä tahansa. Ja sitten ne vaan viivyttelevät sitä, että kun sinä saisit sen sinetöimisen siihen puolisoon, niin olisit tosi onnellinen, että voisit olla puolison kanssa ikuisesti yhdessä. Itse asiassa tällä viikolla, kun mä menin siihen 9 vartin sessionna, oli siellä 9 tuntia, niin ihan viimeisellä hetkellä mä löysin sellaisen tiedoston, kun mä huomasin, että hei, täällä sanotaan mun edesmennestä sukulaista, että niillä oli iso perhe, valtavasti lapsia, kuolleetkin lapsia, 4 oli kuollut tosi pienenä, mutta niitä ei ole sinetöity toisiinsa. Ja sitten että ei, kun ei ollut löytynyt sitä mitään tietoa. Sitten mä ajattelin, että no, ei sitä varmaan löydy, mutta meninpä kuitenkin vielä katsomaan sieltä digihakemistosta ja mä löysin semmoisen tiedosta ja kun mä avasin sen, mä saan mitään selvää tästä, mutta laitanpa kiinni. Mutta sitten kuitenkin joku esti minun, että no, suurennetaan kontrastia, vaihdetaan näin, siistin sitä, niin kuin, että sain sen näkyville sen kohdan, kun mä sitten, että eihän tässä ole semmoista päivämäärää, ei tässä ole. Mutta sitten yhtäkkiä mun silmät avasi, koska mä muistin, että mä rukoilin, että mä teen Herran kanssa tätä. Mä rukoilin, Dimitri tuli töistä, me lähtiin yhdessä katsoa niitä nimiä. Sitten yhtäkkiä, että hei, tossahan on tuo 5.4. Tuo oli heidän hääpäivä. Mä olin saanut sen tiedon, että se oli silloin tehty, mutta sitä liitettä ei ollut tullut sinne mukaan jotenkin. Sitten mä löysin sen tekstin sieltä, että siinähän on ihan kirkkaasti, koska silmät alkoi avautua. Ja mä näin ne siellä. Ja sitten vähän päästä menin katsomaan, olin liittänyt sen liitteen, että nyt sinetöiminen on mahdollista. Ja arvottaa varmaan, että jos ei minä ehdi, niin minä yritän etsiä tekemään sen sinetöimisen Dimitrin kanssa sitten seuraava kerran, kun mennään temppeliin. Mutta ajatelkaa, ne on odottanut 200 vuotta sitten.
Itse asiassa temppeli on meidän uskomme ja hengellisen lujuutemme vahvistamisen keskiössä, koska vapahtaja ja hänen oppinsa ovat temppelin ydin. Ja jos tämä nyt tuntuu rankalta, koska kaikilla meillä on valtavasti tekemistä ja kiireitä ja näin, niin kuitenkin Herra on luvannut meille siunauksia. Oletko odottanut jotakin erityistä siunausta kauan aikaa ja menettänyt lähestulkoon toivosi, että sitä ei tule ikinä tapahtua mun elämän aikana? Minä ainakin olen. Ja sitten minä löysin tämmöisen salaisuuden. Profeetat ovat luvanneet meille valtavia parantavia siunauksia, kun keskitymme sukututkimukseen ja teemme temppelityötä sukulaistemme puolesta. Täällä vanhin D.G. Renlund 12 apostolin kourumista on sanonut, että mitä me saamme. Tässä on pitkä luettelo, mutta sä voisit miettiä, että sulla on joku siellä semmoinen siunaus, jota sä todella kuumeisesti olet odottanut. Tässä on lista. Lisääntynyt ymmärrys vapahtajasta ja hänen sovitusuhristaan. Lisääntynyt pyhän hengen vaikutus, jolloin tunnemme elämässämme voimaa ja opastusta. Lisääntynyt usko niin, että kääntymyksestämme vapahtajan tulee syvällinen ja pysyvä. Lisääntynyt kyky ja motivaatio oppia ja tehdä parannusta, koska ymmärrämme, keitä olemme ja mistä olemme tulleet. Sekä selkeämpi näkemys siitä, minne olemme menossa. Mulla ainakin tämä on tärkeää tietää, että mitä seuraavaksi. Sitten lisääntyneet jalostavat, pyhittävät ja hillitsevät vaikutukset sydämessä. Lisääntynyt ilo, koska olemme kykenevämpiä tuntemaan Herran rakkautta. Lisääntyneet perheen saamat siunaukset. Riippumatta siitä, millainen nykyinen, aiempi tai tuleva perhetilanteemme on ja kuinka epätäydellinen sukupuumme ehkä onkaan. Lisääntynyt rakkaus ja arvostus esivanhempia ja elossa olevia sukulaisia kohtaan niin, että me enää tunne olevamme yksin. Lisääntynyt voima huomata, mitä tarvitsemme ja mikä tarvitsee parantumista ja siten Herran avulla tehdä parannusta omista heikkouksista ja synneistä. Lisääntynyt voima palvella muita. Lisääntynyt varjelus kiusauksilta ja vastustajan voimistuvalta vaikutukselta. Tämä on nykypäivänä todella tärkeää. Ja lisääntynyt apu korjata huolestuneita, murtuneita tai levottomia sydämiä ja parantaa haavoja. Oliko tässä joku sellainen siunaus, mitä sinä odotat? Jos olet rukoillut, niin kokeilepa. Pistäpä Herran sana koetukselle. Sitähän meiltä on pyydetty. Ja Herra oikeasti haluaa tehdä työtä Vintarassa sinun kanssa. Ihan jokaisen meidän kanssa. Mutta vielä yksi asia. Jos olet tuntenut piston tässä sydämessäsi siitä, että et ehkä kenties olet riittävästi tehnyt, tai on ollut taukoa, tai muuta, ja sitten ajattelet, että no, ehkä sitten myöhemmin, että tämä on vanhojen juttu, tai että tämä on nuorten juttu, tämä on sitten kun mä oon eläkkeelle, tai sitten kun mä oon kesälomalla. Niin täällä saattaa olla sellainen tunne, että se saattaa olla väärä ja tulla vastustajalta. Hän ei halua, että toimit pelastajana Sionissa. Hän ei halua, että saisit lisää voimaa vapahtajalta, ymmärrystä, johdatusta, rakkautta, opastusta, siunauksia. Ja että todistuksesi vapahtajasta se kasvaisi. Hän haluaa, että laiminlyöt ja unohdat sukututkimuksen ja siihen liittyvät iankaikkiset aarteet ja siunaukset. Tämä ainakin motivoi minua hurjasti. En halua antaa periksi vastustajille missään nimessä. No, aika kiirii, mutta ihan tähän loppuun haluaisin sanoa, mitä profeetta sanoi siinä nuorten tapahtumassa. FOMO. Onko teillä FOMOa, eli fear of missing out, eli menettämisen pelkoa, paitsi jäämisen pelkoa. Hän sanoi, että jokaisella meillä pitäisi olla celestiseen valtakuntaan pääsemättömyyden pelko. Niitä tunteita pitäisi tuntea. Ja mulla on FOMOa koko ajan sukututkimuksesta, vaikka mä yritän sitä tehdä. Eli että pelkään, että en ehdi tehdä kaikkea, en tee riittävästi, olen laiska, unohdan. Jotkut odottaa siellä kuumeisesti, on sitä FOMOa ja sitten, että en mä halua pompata tästä tehtävästä ainakaan sinne celestiseen valtakuntaan pääsyssä. Todellakin kannustan kaikkia teitä. Tulkaa mukaan. Tämä on ihanaa työtä. Herra haluaa sinut mukaan.
sukulaiset odottamat siellä toisella puolella ja me saadaan niitä siunauksia ja ollaan iloisempia. Ja ensi keskiviikkona on webinaari kello 18. Tule siihen. Olen laittanut linkin jo tuonne meidän seurakunnan sivulle ja sitten tuonne WhatsApp-ryhmään, jossa meillä on sukututkimusryhmä. Siinä opitaan nämä rippikirjan salaisuudet. Et jos tuntuu, että digitaaliset jutut ei ole hallinnassa, niin nyt tämä on hyvä opetus. Ja minä todellakin toivon, että tässä työssä me voisimme onnistua ja päästä eteenpäin. Ja voi todistaa kaikista näistä totuuksista, mistä olen puhunut ja lukenut ja kirjoittanut. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.